jatketaan Behind the Scenes-sarjaa. Viron MM-ralli seuraavaksi vuodossa ja huoltohommia. Kysytään Niki Lakoselta, että mitä tuolle Fiestalle nyt tehdään. No tässä testien jälkeen nyt tietysti tsekataan taas kaikki läpi ja sitten meillä on turbossa aika lailla kilometrit täynnä, niin vaihdetaan varmuuden vuoksi uusi turbo siihen ja tietysti öljyt vaihdetaan taas voimansiirtoon ja moottoriin ja pajalla tehtiin jo sitten voimansiirtohuolto, niin poikkeaa silleen Sardiniasta, että ne tehtiin jo pajalla valmiiksi ennen kuin tänne lähdettiin. Sehän tarkoittaa sitä, että jokaiselle pultille annetaan momentti sitten tehtaan puolesta, eli tässä tapauksessa M-Sport on antanut joka pultille tietyn momentin ja me käydään sitten momenttia vaimilla läpi kaikki pultit, katsotaan, että kaikki on pysynyt kiinni ja muutenkin heilutellaan renkaat sun muut, ettei uniboleja sun muita on väline ja semmoista. Sitä se vähän niinku tarkoittaisi. No rollautti, kun tehdään tää huolto tässä ja kaikki valmiiksi nyt, kun vaihdetaan uusi turbo sun muut tossa, niin selkeä tehdään rollautti, eli ajetaan tällä autolla testiä, joka katsotaan, että kaikki varmasti toimii jo ennen kuin lähdetään shakedownille, eli että kaikki arvot täsmää ja jokainen osa-alue toimii autossa. Joo, meillä meni toi korkeapainepumppu, mikä on se moottori päällä, niin siitä toi liitin niin tärinästä tai jostain sitten vähän repes ja se lopetti käymisen se auto, se ei käynyt kuin tyhjäkäyntiä ja no sitten kuljettaja ja kartturi laittoi WhatsAppilla ja soitti meille sitten siirtymällä, että mikä siinä voisi olla ja sitä alettiin tutkailemaan, niin tuolta kuljettajan näytöstä nähtiin sitten, että bensapaine heittelee. No sen jälkeen me paikannettiin vika, että se on oltava korkeapainepumpussa ja sen jälkeen kuski sekä kartturi huomasi, että tuo liiti on rikki. No siinä ei sitten paljon muuta auttanut muuta kuin, että se käskettiin laittaa semmoiseen asentoon, missä se sattuu toimimaan ja sitten meillä on autossa mukana semmoista kemiallista metallia. Yleensä ottaen tuohon syylerin sekä välijäähdyttäjän paikkaamiseen, mutta toimii myös tässäkin tapauksessa, niin ne laittoi tuohon väliin sitten kemiallista metallia, että ne niin kuin jumitti sen liittimen siihen tiettyyn asentoon ja sillä tultiin sitten maaliin ja onneksi se toimi sen aikaan. Joo, rallihan niin kuin myös tietysti aikoja ratkotaan siellä pätkillä suurimmassa osaksi, mutta sitten toinen puoli sitä rallista on myös se, että ollaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja seurataan oikeita reittiä. Niissä on myös monesti rallia ratkottu, että ollaan vähän oltu etuajassa tai myöhässä omalta ajalta, niin on myös tärkeä puoli tää rallista. Tosiaan meillä on tiekirja, saadaan kilpailujärjestäjältä, jos on kuvattuna reitti tämmöisillä kuvilla, mistä pitää mennä ja paljonko etäisyydet paikasta toiseen. Jos nyt tästä vaikka aloitetaan, käännetään vähän taaksepäin tosta, eli tänä aamuna kun lähdettiin shakedownille, niin ensin oli renkaan merkkauspaikka, sitten mä oon merkannut sen itselleni, että sammutin järjestelmä pitää muistaa laittaa päälle. Sitten tässä on kuva, että 130 metriä ajetaan, sitten on tankkauspaikka ja siitä 110 metriä niin ollaan tullaan risteykseen, josta lähdetään vasemmalle. Ja alkuperäistä sijainnista siihen on 240 metriä edellistä kohteesta 110 metriä. Ja sitten täältä oikealta näkee, että 26 kilsaa ja 590 metriä on sitten niin kuin sinne AT:lle, mihin ollaan menossa. Täältä kun selataan eteenpäin, niin on erilaisia merkkejä. Nämä löytyy maastosta aika hyvin nämä merkit, miten mennään. Ja sitten tuolta sitten vielä käännetään Lotviinan suuntaa viimeisestä risteyksestä, josta on 650 metriä sitten niin kuin tonne shakedownin AT:lle. Ja AT:lla me sitten näytetään tämmöistä aikakorttia. Tähän merkataan ensin tuohon niin kuin AT:lle saapumisaika 10.59 ja sitten AT:lta saadaan niin kuin lähtöaika 11.02. Ne on 3 minuuttia minimissä oltava AT:lta aikaa olla valmistautua kilpailu niin kuin pätkän lähtöön. Ja sitten tässäkin tapauksessa on oltu vasta 11.15 on niin kuin todellinen lähtöaika. Siinä on 13 minuuttia ollut sitten muuta. Siellä oli pätkä poikkisi aikaa kun mentiin, niin sitten odoteltiin sitä, mutta tällä ei niin kuin kilpailukulun kannalta on merkitystä, että AT ja lähden välisellä ajalla siinä voi olla vaikka tuntikaupalla aikaa periaatteessa. Sitten lähdetään pätkälle.
ja pätkän maalissa. Meille annetaan taas kelloaika, eli 11.15 on lähetty, niin 11.17, 23.3 on ollut meidän maaliviiva ylitysaika. Ja siitä kun lasketaan, niin se on 2 minuuttia 23 sekkaa ja 30 vielä päälle. Sitten tässä normaalitilanteessa tässä olisi ajoaika merkattuna vielä. Kauanko meillä on aikaa tästä pätkän lähdöstä olla seuraavan pätkän lähtö AT:lla. Ja se yleensä riippuu siitä niistä kilometreistä, mitä sinne on matkaa. Yleensä se on laskettu karkeasti minuutti per kilometri ja plus 10-15 minuuttia. Ja tällä AT:lla on silloin oltava se oikealla ajalla, että jos siinä olet etuajassa, niin saat minuutin per minuutti sakkoa, tai jos olet myöhässä, niin saat 10 sekuntia per minuutti sakkoa siitä. Näin niin kuin käytännössä lyhyesti tiekirja ja aikakortti homma menee. Joo, nuotituksen aikana lähinnä niin taitaa seurata meidän nopeuksia tuolla pätkillä, eli siellä on tietysti yleisnopeusrajoituksia, jonka mukaan pitää mennä, ja sitten on joko tiekohtaisia alempia nopeusrajoituksia tai sitten kilpailujärjestäjä on puottanut nopeusrajoituksen. Esimerkiksi täällä niin tosi monessa talon piha-alueella niin oli puotettu 30 kilometriin se sallittu nopeus, ja tuossa mitä nyt selaili tuomariston päätöksiä, niin sieltä on jo aikamoisia sakkoja porukalle kirjoitettu ylinopeuksista. Kyllä sitä kannattaa niin kuin nuotituksen aikaankin jo vauhtia seurata, ja hyvä että seurataan, niin ei me ihan kaahaamiseksi siellä. Ja tosiaan sitten kisa-aikaan meillä on vastaava järjestelmä, missä sitten enemmän seurataan sitä, että me liikutaan siellä pätkällä. Jos pysähdytään pätkälle syystä tai toisesta, vaihdetaan vaikka rengas, niin kun ollaan pysähdytty, niin mun pitää kuitata, tai Roope pitää kuitata siihen järjestelmään, että ollaan kunnossa, että kaikki ok, ja onko tie niin kuin blokattu tukkoon vai ei. Mikäli normirenkaan on vaihtanut, sen kun kuittaa, että ok ja tie ei ole tukossa, ja matka jatkuu renkaanvaihon jälkeen. Ja sitten taas jos ajetaan ulos, niin samoin pitää kuitata siihen järjestelmään. Ja mikäli se ei kuittaa tai pyytää sillä apua, niin sitten pätkän lähtö keskeytetään ja kilpailijoille lähetetään sitten apua paikan päälle. Sen lisäksi sillä järjestelmä ilmoitetaan meille, jos tosiaan joku apua tarvii, niin tulee niin sanottu punainen lippu. Se rupeaa näyttää punaista meille, ja meidän pitää puottaa siinä vaiheessa siirtymänopeuteen tuolla EK:lla vauhtia ja ajaa sitä siirtymänopeutta maaliin asti. Että siellä voi olla siinä vaiheessa pelastuskalustoon reitillä, niin pitää pysähtyä. Kiitti kun tsekkasit vlogin. Palataan taas asiaan. Se on moro.